Videoon ja tänään se on meidän eka GTA-video. Hirvi. Oikeesti, tuossa on hirvi vielä siis. No niin, me vedetään. Vähän jo, sun kaveri on vähän hulluksi tullut. Kuka kaveri? Se tuon Markuksen, eikä siis tuon GTA-kaveri. Oho. Onko se tämmönen? Se bulvi veli se sas on. Hirvi! Mitä vitsiä? Okei, siis tää on aivan pälinä juttu. No niin, nyt me mennään. Pärisee ja hirviä, Miten tässä hurisee ja ammutaan? märisee. No satas vaan pessiä ammut sit. Ammut Se sä. teleporttas! Ei vitsi. Se teleporttas tuo auto. Voi perre tulee. Vittu mitä glitch. Mitä? Ota pyssy! Ei ota se pyssy. Se hurraa sillä pyssyllä. Mitä vittua? Se tekee hurraa pyssyn kanssa. Päivä. Joo, ammu mut. Ei mulla mitään voittoakaan. Se tapputtaa. Joo, Facepalm. kiinnostaa ammu mut. No en mä halua tehdäkään facepalmia. Jatsans. Kuin pelottaa. Hei, lyö sitä. Mä voi. Mä vaan, Miksi ne. et voi? Mä oon passive modessa. Kuin pelottaa. Ei! Mikä lagi, Jukko? Vittu mikä lagi. Oi ei! Mitä vitsiä? No nyt me vedetään. Mulla kävi pahasti, kun vähän Marne tappaa Luisi. Se tappaa kohta sut, jos sä et oo hiljaa. Niinhän. Näiks? Mitä sä Kato, teet? kato. Jatsans. Mitä vitsiä tuo tekee? No speak. Kato nytte, kato nytte. Mitä tuo tekee? Se yrittää ampua sua, mutta se missaa kyllä täysin. Minikanilla. Minikoni! Kultainen minigani. Airi guitar. Nyt mä pelaan gitarilla. Ota pyssy ja ammu se. Kato. Ota pyssy ja ammu se jo. Vave. Sua ei kiinnostaa niinku ollenkaan. Mä vaan. Joo, nyt me vaan täällä tanssia. Shush. Voiko sitten velkata? DJ, mikä DJ on? Pipunch, pipunch, pipunch. DJ. Se on DJ. Pipunch, pipunch. DJ. Oh my god. Pelaa mukaan pianoa. Mukavaa. Smoke weed every day. Drink a Coca-Cola. Ei sä halua juoda. Drink pissavasser. No Pepsi pissavasser. bottle, a Coca-Cola glass, ainakin vaan Tuo on kaljaa. Joo. Siinä on kyllä... Mä oon vähän Coca-Cola. snackseja. True bro slow. No ne, mikä tää on? The Beard. Ui. Oho. Niin tää on ensimmäinen video tästä meidän yhteisestä kanavasta. Wow, sen talli! Ja myös Kato ensimmäinen, tälle. ja myös ensimmäinen GTA-video. Rise. Vähän kun tää on glitchinen peli. Kuinka vanha versio sulla kyllä GTAsta on, kun tää glitchaa niin paljon? Häh? Kato nyt vaan. Mitä mä teen? Hiljaa.
Muistatko, toi on mun kamu, toi. Siis meidän kaveri pelleilee tässä on vähän pärinöissä. Sojunut vähän Eikö mä ES. ammun tänä vaan vasikoita? Sojunut vähän No ES. mitä se muu ampuu? Se juo vähän ES. Niin varmasti on juoma. En mä paino. Mäkään näin painajaisia. Lopeta! Markus, eikö siis katso... Lopeta! Ai vitsi. Niin katsojat, älkää ihmetelkö, tää on meidän ensimmäinen video, niin tää on vähän huono. Niinhän. Oikeesti. Lopeta! No, sä oot pilannut niin saakutin monta jo, että mä en tee uutta tän jälkeen. Trollala. Niin, älkää ihmetelkö, jos tää on vähän huono, tää on meidän ensimmäinen video. Oi, oi. Se drillas mut, mä tippuin jo raporttia. Ammu sä se koko ajan. Ammu sä se sillä lailla, että sä sinne minne se respawnaa. Niille koko ajan siihen kohtaan, niin se kuolee ainakin jotakin 100 kertaa. Niin. Kyllä nyt se tulee armorautuun. Oh shit. Oh shit, tulee sieltä, ammu! Ammu! Ai. Oh shit, mä saan jää sun päälle! Mitä vittua tuo tekee? Voisin mäkin tulla kyytiin. Joo! Ei! Headshots! Punasta! Joo, siinä on punaista kaasua. Pissa. Hei, ton laivan nimi on Octopus. Miten on laiva, minkä nimi on Mustekala? Onko ikinä ajatellut? Niinhän. Eihän kukaan tiedä. Tää päivää, tää on Mustekala laiva. Pitää se minua yrittää. Mä oon täällä alhaalla, eikö se minuakaan hoksaa? Joo, se kohta saa jää autolla vedessä. Se on kyllä, jos se tekee, niin tää on kyllä aika adrenalistinen tää peli. Oh shit, ammu, mene veden alle! Vittu! Ja sä... Miten se hoksas sut? Mä en tiedä. Sä etsii joka paikassa. Jotenkin vaan näki, mut... Mitä sä edes teit sille? Sä vaan kokea haluat tappaa sut. Mä en tiedä, älä kysy multa. Niin justi, mä Se on vahingostuin. pikkulapsi, tuo on arvoinen. Se on pikkulapsi, joka pelaa tuota. Autoa. Pikkulapsi ajaa tuolla autolla kyllä. Eikö se ole pikkulapsi pelaa tuolla ukolla? Mitä hittoa? Mikä ito glitchi tuo? Kato. Eipä se enää saa meitä. Mä en se nyt enää saa meitä. Ei saa meitä. Ammu se nyt. Ammu. Kyllä mä voisin tulla kyytiin. Mikä nuubi? Joo, voit sä tulla kyytiin. Joo, me kyytiin, no niin. Me kyytiin nyt. Kiitos. Nyt lähetä. Ajaaks sä? No eikö se ajaa? Ammu se Se siellä. ei pysty tappaa, kun se ampuu. Se ei pysty tappaa. Se ei pysty tappaa, se on vielä kyydissä. Miksi? Oh shit, se yrittää ja pahki tavalla, että se kummatkin kuolit. Oh shit, oh my god. Tai glitchailee paakeli. Kuoliko se? Näköjään. Joo, sä äijä on latissa kuollut. Heippa. Miten se katos? Miten se auto katos? Mitä se tuo? Maailman oudoin glitchi. On tuo mikä glitchi? Oh, joo sä. Kuka tuona? No mä syllasin. Aha. Saa se. Ammu sä se. Selvisikö se äijä? No vissiin. Voi vittu. Älä kysy multa. Voi vittu nyt mennä. Ei Sama se. meni se auton kyytiin. Voi mäkin mennä sen kyytiin. Se on tuolla, mä näen Se on sen. tuolla. No niin. No scopea se.
Ja 360 no scope. Get no scope! Aha, siellä yksi katolla. Vaikka tää ei oo mikään no scope. Oh shit, ammut. Quick scope! Eikö se kuole? Se on kuolematon se äijä. Sä ammuit sitä niinku 10 kertaa vaan. Ei se oo mikään äijä. Se on savupiippu. Oi vittu, on tyhmä! Se näytti joltakin ihmiseltä. Näyttihän. Joo, näytti ihan Kato. justiinsa. Oi. Kuka voi ampua sua? Ei Se on kukaan. selattu sun takana tuliski. Se on takanas. Tuo hacker. Lol. Se oli mun takana. Kato, sä kaiut sieltä katolta vielä alas. Mitä hittoa? Kummatkin sanoit, että se on takana. Niin sanookin. Mene taas katolle. No mä en... Mä menen tänne. Kato, hyvä katto. Tänne se ei pääse. Joo, hyvä katto kyllä. On ihan samaa mieltä. Niin mäkin. Hello. Luulisit, Täällä ostetaan pizzaa. Luuliks Joo. savupiippu olla joku... Ja päivää me tilataan pizzaa, hampurilaisen, vähän kyklin nugget ja vähän köttbullar, hotbullar, iloven. Ole hiljaa. No mitä itse? Täällä on joku, joka pelleilee. Sen nimi on Jimi. Niin, sä kokeillaan ammut sillä Se joka on tuossa keskellä. Älkää. Joo, hiljaa Tuo nyt. Kristian on pelleillyt koko tämän. Se on pelannut jo 17 videoita. Sä pilasit sen. Se oli sie, joka pilasi. Älä Sie, yritä älä höpöttää. Joo. Uskokaa minua, Jimi. Uskokaa minua kyllä. Älä usko. Älkää usko. Saa. Sait. Kristian pierasi. Siitä sait. Yleisö. Kristian on haisunäätä. Siitä sait, kun sä teit niin. Sä pilasit monta miljoonaa videoa. Ja nyt mennään. Hyi perä. Ensimmäinen video meidän yhteisöstä. Ensimmäinen video on. Kenen mopo tuo? Se on mun! Joo! Suoraan tankkiin vielä yhden panoksen tuohon vaan. Joo, Ting. suoraan tankki. Kato, mulla on niin voimakas se, että mä pystyisin vaikka... Ei se oo tuo, se on tää. Niin, kattokaa NYT nyt. Ei mennytkään. Toinen panos. Oispa se lentänyt. Jos tän savuttaa vähänkään, tää mopo, ja mä ammun sitä, niin silloin se räjähtää. Mitä hittoa? Älä viitti mun. Kuva ääni. Joo, sitten kun sä menet moppuun, se räjähtää. No niin, keuli oikein kunnolla. Ala keuli. Tällähän keulii 20 tulppaa. Ja se takareunasta. Se kumi on lähtenyt pois siitä. Luuletko sä voit keulua? Voin. Vähän kuin vammaisen näköistä. Se on lähtenyt se kumi. Ei tää ole mun vika. Aletaan kohta lopettaa. Tää on nyt tankki, miksi öljyt ei mene siitä pois? Hei mopo. Tälle ennen kuin... Toi vave. Ei. Vave. Tässä alkaa Bye bye mopo. Heippa mama. Tälle. Vave. Ja nyt ammut vaan. Hei mopo. Nyt nähdään 2 vuoden päästä. Nähdään Kuinka kauan tää vilkkuu? Noin. vähän taivaassa vaikka. Nyt ammut. Hei mopo. Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace, mopo. Mä oon mennä ajamaan siihen mopoon, kun se tulee. Heippa.
Joo, me ajaa vaan siitä vapaasti, kun se on tulossa. Ei, nyt sä palaat mulle. Heippa. No, nyt meillä on pakko pistää kiinni videon, niin... Bye!